mistä erottaa fysiikan teorian salaliittoteoriasta? No, ainakin erilaisesta suhtautumisesta näyttöä ja koetuloksia kohtaan. Otetaan fysiikasta esimerkiksi termodynamiikan toinen pääsääntö. Sen mukaan järjestelmä ajautuu järjestyksestä kaaokseen, eli entropia kasvaa. Tehdään koe. Laitan pikkupurkkiin metallikuulia painoksi, sitten vettä ja lopuksi sinistä väriä. Upotetaan pikkupurkki kansisuljettuna suurempaan vesiastiaan. Avataan kansi veden alla. Nyt näemme termodynamiikan toisen pääsäännön toiminnassa. Sininen väri leviää kaikkialle veteen ja entropia kasvaa. Mitä jos sininen väri palaisikin itsestään tuonne pikkupurkin alueelle? Silloin entropia pienenisi ilman erillistä energian käyttöä. Ja mitä jos sellainen koe voitaisiin toistaa hallituissa oloissa yhä uudelleen? Silloin fyysikot toteaisivat, että termodynamiikan toisessa pääsäännössä näyttäisi olevan jotain vikaa, ja teoriaa täytyy muokata vastaamaan kokeellista näyttöä. Kunnon salaliittoteorialla ei ole tuollaista niin sanottua falsifioivaa koetta. Otetaan esimerkiksi kemikaalivanateoria eli chemtrails, jonka mukaan lentokoneiden taivaalle jättämät valkoiset juovat eivät olekaan jäätynyttä vesihöyryä, kuten fysiikka sanoo, vaan jonkin pahantahtoisen tahon levittämää kemikaalia. Mikä oli siis sellainen pistokoe tai tarkistus, jonka tuloksena chemtrails-tyyppi myöntäisi, että eipä sieltä lentokoneesta taidakaan mitään kemikaaleja tulla? Olisiko se vaikka lentsikoiden tankeista otetut yllätysnäytteet? Tai siivilöidään taivaalta niitä vanoja ja analysoidaan spektroskoopilla, mitä niissä on. Aidolla salaliittoteoreetikolla ei ole falsifioivaa koetta, vaan kaikki mahdollinen näyttö vahvistaa hänen väitettään. Tuollaisten tarkistuskokeiden toteuttajat ehkä olisivat osa salaliittoa, jos heidän mittauksensa eivät tukisikaan kemikaalivana-teoriaa. Luonnontieteissä puolestaan seurataan nöyränä, mihin todisteet meidät vievät. Ja nehän ovatkin vieneet neutronitähtien, DNA-molekyylien, kvanttilakeja seuraavien haamuhiukkasten ja kolmiulotteista reittisuunnittelua tekevien älyhämähäkkien pariin.